Hei ystävä, olen aloittamassa Jumalainen parantuminen palvelutyötä toivon saattuen alla. Itse tuossa muutama vuosi sitten kohtasin Jumalan uudella tavalla. Olen ollut yli 40 vuotta uskossa ja Raamattua lukenut paljon ja lähes päivittäin siitä lähtien, mutta siinä oli ajanjakso, vähän pimeämpi ajanjakso sisäisesti, kun olin kauempana Jumalasta. Kukaan ehkä sitä ulospäin huomannut minusta, mutta koin ahdistusta sisällä ja ei ollut semmoista Jumalan läsnäoloa ja tuntumaa. Ja se kulminoitui oikeastaan vuonna 2014. Olin tosi kipeä, tosi sairas, 14-15 tämä prosessi mun sisimmässä. Ja kulminoitui oikeastaan siihen, kun Peijaksen sairaalassa kohtasin Jumalan, rukoilin ja itken siinä Jumalan edessä. Jumala loi minulle jotakin uutta ja avasi uusia polkuja, uutta ymmärrystä. Ja se ei ihan tyhjässä syntynyt. Mulla oli sydämen kaipuu tutustua Raamattuun ja etsin Jumalan vastauksia sieltä. Ja tämän jälkeen, kun koin paranemisen lupausten, Raamatun lupausten kautta, niin paneudun Jumalan lupauksiin. Aina sinne vuoteen 18-19 saakka tutkin Raamattua, voisi sanoa lähes yhtä päivää ja tutustuin ja tutkin ja kuuntelin myös voideltu julistaja aina sieltä historiasta, Asuntokaden linjasta eteenpäin, aina tämän päivän julistajien, jotka julistaa koko evankeliumia. Ja etsin ja kirjoitin muistiin ja tutkin Raamatusta ja katsoin ja peelasin ja luin ja yritin oppia ja rukoillen luin ja täytyy sanoa, että etsivä löytää. Jeesuksen oma sana on, että joka etsii, hän löytää. Ja jos sinä etsit Jumalalta vastauksia, etsit ja rukoillen luet Raamattu, niin voin vakuuttaa sinulle, että Jumala tahtoo ilmaista itsensä ja avata sanansa ja lupauksia. Tämä on mun oma polkuni ja siinä on itse asiassa muutaman vuoden ollut aika lailla hiljaa selossa, mutta tuntuu nyt, että voimakas halu sydämessä, että halu jakaa sitä, mitä itse olen saanut ja löytänyt Jumalan lupauksista. Ihan tässä pieni introduction, mitä käsittelen ja mitä tuon esille, mitä olen löytänyt. Yksi asia on lunastustyö, Jeesuksen lunastustyön täydellisyys ja sen kattavuus. Ja todellakin Jumala rakastaa maailmaa, ihmistä, jonka hän on luonut niin, että hän lähetti poikansa Jeesuksen, että yksikään hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja se elämään tulee Raamatun mukaan silleen, niin kuin Johannes 1.12. Kaikille, jotka ottivat hänet Jeesuksen vastaan, Jumala antoi voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi uskon kautta hänen nimeensä. Ja Jeesuksen ristintyö, lunastustyö kattoi, hän maksoi meidän syntimme ja hän myös maksoi meidän sairautemme. Lunastukseen kuuluu myös ruumiin terveys. Tämä on ehkä asia, mikä on, ainakin itse koen, kun peilaan historiaa, niin on jäänyt hämärämpään se, että Jeesus maksoi täyden hinnan myös terveydestä. Ja samalla uskolla Jumalan lupauksiin, jotka itse asiassa on samoissa jakeissa, niin Jumala tahtoo ilmestyä myös parantajana, pelastajana ja myös parantajana. Otan 3 todistajaa Raamatusta tästä asiasta, lunastuksen työn täydellisyydestä, ja marssitan tähän Jesajan ja Matteuksen ja Pietarin. 3 Raamatun paikkaa, Jesaja 53, on kirjoitettu näin. Hänet haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavoinsa kautta teidät parannetaan. Matteus kirjoitti Jeesuksen teoista näin. Illan tultua hänen luokseen tuotiin paljon riivattuja, 8, 16 ja 17.
Hänen luokseen tuotiin paljon riivattuja. Hän ajoi henget ulos sanallaan ja paransi kaikki sairaat, jotta toteutuisi profeetta Jesajan kautta puhuttu sana. Hän kantoi meidän sairauttamme, otti päällensä meidän tautimme. Jeesus vahvisti teollaan Jesajan profetian ja evankeliumin silloin satoja vuosia ennen kuin Jeesus syntyi ja aloitti palvelutyönsä. Ja Pietari vielä. Ristintyön jälkeen hän kirjoitti seurakunnalle paimen kirjeen ja 1. Pietari 2.24 Pietari kirjoitti näin. Hän itse kantoi meidän syntimme ruumissansa ristinpuuhun, että me synnille pois kuolleena eläisimme vanhurskaudelle ja hänen haavoinsa kautta teidät parannettiin. Se on täytetty. Jeesus ristin työn jälkeen viimeisinä sanoinaan sanoi, että se on täytetty. Hän maksoi meidän syntimme ja sairautemme ja se oli valmis. Ja Pietari myös tässä ristin jälkeisessä kirjeessään sanoi, että hänen haavoinsa kautta teidät parannettiin. Se on toteutunut raamatullinen tosiasia. Sinun ja minun syntimme on kannettu ristinpuuhun ja meidän sairautemme hän otti päällensä. Meidän sairautemme ja tautimme hän otti päällensä. Meidät parannettiin Jumalan näkökulmasta ja Jumalan lahjana. Ja se on lupaus. Muistan aikanaan, kun uskoon tulin, niin monet sanoi, kun olin tullut uskoon, ja tietenkin tunteita on monenlaisia. Se kyllä oli valtava tunne, sisäinen rauha, kun mä sain vastaanottaa Jeesuksen, mutta usein kuulin tämmöisen sanottavan näin, että älä epäile pelastusta koskaan, koska Jumala on luvannut, vaikka sielun vihollinen tuottaa valheellisia ääniä, sanoja ja laittaa epäilyksiä, älä epäile, koska Jumala on luvannut ja on kirjoitettu. Hän on kantanut sinun syntisi. Ja yhtä lailla tässä samoissa jakeissa puhutaan ruumiin terveydestä ja parantumisesta. Ja samoin psalmissa 103 Daavid, kuningas ja profeetta, kirjoitti 1-3 näin, 103, 1-3. Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni, äläkä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Myös tässä samassa jakeessa puhutaan syntien anteeksi antamisesta ja sairauksien parantamisesta. Se kuuluu yhteen. Ja niin muodoin oman kokemuksen kautta haluan tätä lunastuksen täydellisyyttä ja kattavuutta pitää esillä, koska hinta on maksettu kaikesta. Jeesus on sen tehnyt, se on täytetty. Näitä haluan tuoda esille ja omankin kokemuksen pohjalta, kun löysin totuuden ja omistin sen omalle kohdalle ja sain kokea omassa elämässäni Jumalan lupausten toteutumista. Jumalan lapseus, se ei tule automaattisesti. Jumala rakastaa kaikkia ihmisiä ja hän tarjoaa pelastusta ja lapseutta kaikille, mutta Jumalan lapseuteen tullaan uudesti syntymän kautta. Eli niin kuin viittasi Johannes 1.12, kaikille, jotka ottivat Jeesuksen vastaan hänen lunastustyönsä, hän antaa oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Ja Jeesus itse sanoi Nikodemukselle, juutalaisille oppineille, kun hän tuli yöllä salaa Jeesuksen luokse, että kukaan ei tule, ilman uudesti syntymistä, kukaan ei tule Jumalan luokse, ellei hän synny uudesti ylhäältä, pyhästä hengestä. Ja usko on tulossa käytännössä se on uudesti syntyminen, eli toisin sanoen Jumala luo uutta sanallaan. Meidän henkemme luodaan uudeksi ja se tarkoittaa uudesti syntymistä. Ja tällä hengellä, tämä henki meissä on yhteydessä Jumalan kanssa. Itse asiassa korintolaiskirjassa, muistaakseni 1 korintolais 6.17, Paavali kirjoitti, joka yhtyy Herraan Jeesukseen, on yksi henki hänen kanssaan. Meidän henkemme ja Jumalan henki liittyy yhteen. Ja samoin roomalaiskirjassa 8.16-17 Jumala puhuu lapseudesta ja hän puhuu näin, että Jumalan henki
Pyhä Henki yhdessä meidän henkemme kanssa todistaa, että me olemme Jumalan lapsia. Ja jos kerran olemme lapsia, olemme myös perillisiä Kristuksen kanssa. Aivan käsittämättömiä, ihmeellisiä ja ihania lupauksia. Ja ne ei ole tarkoitus, että ne jää meille vieraiksi, vaan nämä lupaukset, mitkä Jumala on Kristuksessa antanut, Isä tahtoo, että ne tulee eläväksi meille. Me ymmärrämme ja rohkeasti omistamme täyden ymmärtämisen koko rikkauden, niin kuin Kolossalais 2.20 Paavali ilmaisee asian. Ja kun ihminen tulee uskoon, 2 Korintolais 5.7 tuttu Raamatun jae sanoo, että jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut. Ja meidät siirretään tosiaan pimeyden vallasta rakkaan Pojan valtakuntaan ja lapseuteen. Itse asiassa siellä on niin paljon ihania lupauksia. Mä otan pikkusia maistiaisia vaan tässä alussa. Ensimmäinen Pietarin kirje, 2.9. jae, Pietari kirjoittaa lapsen asemasta. Te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuus kansa, uskovista Jeesuksen omista, julistaaksenne hänen jaloja tekojaan, joka on kutsunut meidät pimeydestä ihmeelliseen valkeuteensa. Perintöoikeus on aika suuri asia. Tässä roomalaiskirjeen 8. luku Paavali kirjoitti, että me olemme perillisiä ja kansaperillisiä Kristuksen kanssa. Ja kansaperillisyys normaalissakin perimysjärjestyksessä, jos me ollaan kansaperillisiä, niin me omistetaan perikunnan kanssa kaikki yhdessä. Eli toisin sanoen se, mikä on Isän, on Kristuksen, mikä on Kristuksen, on meidän. Kristuksessa me olemme kansaperillisiä Kristuksen kanssa. Nämä on suuria asioita. Ja toisaalta sitten, mitä tulee tähän elämään perillisinä Jumalan lapsina tässä ajassa, siinä on Galattalaiskirjeessä Paavalilla aika kiinnostava ja tärkeä sanoma. 3.26 eteenpäin voitte tutkia Raamatusta, Galattalais 3.26 aina 4.1 saakka. Paavali kirjoitti näin, että Kristuksen uskon kautta me kaikki olemme Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Jos joku on Kristuksen kastettu, hän on Kristuksen päällensä pukenut. Niin ei ole enää juutalaista eikä kreikkalaista, ei orjaa eikä vapaata, ei miestä eikä naista, vaan me olemme kaikki Kristuksessa yksi. Me kaikki, tämä on 2 seuraavaa jaetta on tärkeät. Me kaikki, jotka olemme Kristuksen omia, olemme Abrahamin siementä ja perillisiä lupauksen mukaan. Ja seuraava on aika järisyttävä, mutta niin totta. 4.1 Paavali sanoi, mutta jos perillinen on alaikäinen, hän ei eroa millään tavoin orjasta, vaikka onkin kaiken Herra. Eli me voidaan olla Kristuksessa, jos me olemme vastaanottaneet Kristuksen elämäämme, me olemme lapsia, Jumalan lapsia ja perillisiä, kansaperillisiä. Mutta jos me emme tiedä, emmekä tunne toisin sanoen Jumalan sanan totuuksia ja lupauksia perillisille, me voimme elää tässä ajassa orjan lailla, vaikka me asemamme perusteella olemme kaiken herroja Kristuksessa. Sen takia Raamatun sana, se, että sitä ei lueta vain tavan vuoksi myös, vaan että voidaan ottaa se sellaisena kuin se on Jumalan puhetta sinulle ja minulle. Ja tehdään se viisaampia neuvoja, mitä olen saanut Raamatun lukemiseen, on se, että ota Raamatun käteen, lue hitaasti, lue rukoillen, joka sana ja ajattele ja mietiskellen. Ja Jumalan Pyhä Henki avaa sanaa. Meillä on Pyhä Henki, paras opettaja ikinä, joka avaa sanaa. Jumalan lupaukset on arvokkaita. Tosiaan joku on määritellyt tai laskenut jollakin opilla, että Raamatussa on jopa 7000
lupausta Jumalan lapsille. En tiedä mitä on tullut, en ole itse laskenut näitä, mutta paljon niitä on kuitenkin. Ja Raamattu sanoo, että jokainen, niin monta kuin on Jumalan lupausta, niin ne ovat kaikki Kristuksessa kyllä Jumalan lapsille. Sen tähden mekin sanomme hänen kauttansa aamen Jumalan kunniaksi. Ja se, että me voimme ottaa sanan, uskoa Isän sana ja lupaukset, niin siitä tulee kunnia hänelle, siitä tulee myös iloa Isälle. Haluan lukea tästä Pietarin kirjeestä 2 jaetta. Toinen Pietarin kirje 1, 3 ja 4. Tässä sanotaan lupauksista ja niiden vaikutuksesta meidän elämään. Kuuntele, että hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille hänen tuntemisensa kautta kaiken, mitä tarvitaan elämään ja Jumalan pelkoon. Hän on kutsunut meidät omalla kirkkaudellaan ja voimallaan. Ja niiden kautta lahjoittanut meille kallisarvoiset ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden avulla tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pääsitte pakoon turmellusta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Tämä on yksi Raamatun sanan merkittävä tehtävä. Kun me otamme vastaan sen uskossa ja elämme sen mukaan ja tunnustamme suullamme Jumalan sanan, Jumalan hyvää sanaa, niin sen avulla me tulemme jumalallisesta luonnosta osaksi. Se on aika iso asia. Ja loppujen lopuksi Jumalan tahto on, että me muutumme pikkuhiljaa päivä päivältä Kristuksen kaltaisuuteen. Ja Johannes kirjoitti 1 Johannes 4:7, että sellaisia kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Tämä on Jumalan tavoite. Me voimme elää Kristuskaltaista elämää ja tuoda Jumalan läsnäoloa ja rakkautta ja valtakunnan voimaa tähän ympäristöön, joka tarvitsee Jumalan rakkautta ja voimaa. Ja päätän tämän osuuden nyt Efesolaiskirjan Paavalin rukoukseen. Ja tämän rukoilen sydämestäni ja kiitän siitä, että hän on antanut viisautta ja ilmestystä, mutta minä pyydän, että saamme yhdessä kaikki enemmän ammentaa Jumalan viisaudesta ja voimasta ja lupauksesta, armosta ja rakkaudesta. Paavali kirjoitti rukouksen näin. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen, Kristuksen, Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että te tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, ja kuinka suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään, ja kuinka äärettömän suuri on hänen voimansa, joka vaikuttaa meissä hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Ja seuraavassa jakeessa Paavali alleviivaa, mikä on se voima, joka vaikuttaa meissä uskovissa. Se on sama voima, jolla Jumala herätti Kristuksen kuolleista ja asetti hänet oikealle puolensa taivaallisiin, ylemmäksi kaikkia hallitusta, valtaa, voimaa ja herruutta, ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä ajassa, vaan myös tulevassa. Jumala alisti kaiken Jeesuksen jalkojen alla ja asetti hänet kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Ja paljon muita ihania lupauksia on, jotka Jumala on antanut meille ihan sitä varten, että me voisimme ottaa ne vastaan ja elää niiden mukaan. Ja Jumala haluaa käyttää sinua minua tässä ajassa julistaaksemme hänen jaloja tekojaan. Tämä oli ensimmäinen introduction ja mä kiitän sinua, että olit mukana tässä ja toivon ja rukoilen, että nämä Jumalan sanan paikat saa rohkaista tarttumaan lujemmin kiinni Kristukseen. Siunausta. Moi moi.